Let's Zumba! Tämä on Zumba. Uskomaton tanssimiseen perustava koko vartaloa muokkaava, rasvaa polttava ja lihaksia kiinteyttävä kunto-ohjelma, joka ei edes tunnu kuntoilulta, koska se on niin hauskaa. Zumba on kuitenkin myös tehokasta. Tutkimuksen mukaan zumbaamalla palaa jopa 1000 kaloria tunnissa. Tilaa Zumba-kunto-ohjelma ja laihdu Size Away Challengein avulla. Sen salaisuus on tekniikka nimeltä Rhythm Progression. Jokainen liike tehoaa alavartaloon, keskivartaloon ja ylävartaloon, ja rasvaa palaa kaikilta 3 alueelta. Mikä parasta? Beton Rhythm Progression-menetelmän ansiosta Zumban opettelu on helppoa ja nopeaa. Näin rasvaa ja kaloreita palaa heti alusta asti. Noudata vain Zumba-kunto-ohjelmaa ja Accelerated Fat Loss Plania. Beto ja muut huippuohjaajat pyöräyttävät juhlat käyntiin Zumba Basics-ohjelmalla, joka esittelee hauskasti ja helposti kaikki suositut Zumba-askeleet ja rytmit. Tee hauska ja tehokas Zumba 20 Minute Express-ohjelma, kun aika on kortilla tai haluat tuloksia nopeasti. Pakettiin sisältyy myös Zumba Cardio Party. Beton ainutlaatuinen Rhythm Refresher pilkkoo liikkeet niin, että jokainen pysyy mukana. Beto tutustuttaa sinut kuumiin zumbarytmeihin ja rasvaa polttaviin liikkeisiin. Tanssi vain kilot pois! Sculpt and Tone-ohjelmassa Beto tekee täsmäkiinteytyksestä hauskaa. Ohjelma muokkaa todella tehokkaasti kaikkia ongelma-alueita. Zumba Total Body Transformation Guide-oppaasta löydät kaiken tarvitsemasi, kuten omat kuntokalenterit, askeloppaat, hyviä laihdutusvinkkejä, motivoivia salaisuuksia ja paljon muuta. Saat myös Beton hauskan Zumba Flat Abs-ohjelman, jonka avulla saat haaveilemasi litteän ja kiinteän vatsan, joutumatta tekemään vatsarutistuksia lattialla. Lisäksi saat vielä Zumba Liven. Näissä bileissä soi kuntoilumaailman kuumin musiikki. Saat myös Beton Zumba Toning Sticks-painot, jotka tekevät kuntoilusta yhtä juhlaa. Näiden kevyiden käsipainojen avulla poltat kaloreita ja muokkaat vartaloasi entistä tehokkaammin. Painot helisevät, kun heilutat niitä, jolloin musiikin tahdissa liikkuminen on vieläkin hauskempaa. Toimi heti! Kun tilaat heti, saat yhteensä 6 Zumba-kunto-ohjelmaa, harjoitteluoppaan ja tehostavat käsipainot. Siis yhteensä yli 4 tuntia zumbaamista. Tämä on todella upea tarjous. Tilaa siis heti joko soittamalla tai netin kautta osoitteessa zumbafitness.fi. Tilaa nyt! Zumba!